Moikka vaan ja tervetuloa katsoa tätä meidän reissuvideota, joka kuvattiin heinäkuussa 2010. Nyt se on vihdoin ulkona ja lähdetään vähän kesäisempiin maisemiin katselemaan, miten se homma lähtee käyntiin. Koska meillä Suomessa on aika vähän noita vuoria kiivettäväksi, täytyy aina lähteä ulkomaille. Meidän valinta osui tuonne Kaukasukselle Alppeja selkeästi halvemman hintatason takia. Matkaa lähdettiin Tolstoin junalla kohti Moskovaa, josta vaihdetaan lentokoneeseen, jolla lennetään Kaukasukselle Mineralne Vodin kaupunkiin. Ja sieltä lähtee maakuljetus sitten kohti Szegettiä, josta varsinainen kiipeäminen sitten alkaa. Haluatko teitä katsoa? Junamatka Moskovaan kestää noin 14 tuntia, mutta onneksi tässä junassa palvelu pelaa. Tässä hieman tätä venäläistä rautatiekalustoa, joka lähtee ajallaan, toisin kuin valtion rautatiet. Täällä tarjoillaan kahvia, leipää, suklaata. Muutoinkin matkalainen elämä hymyilee. Kyllä vain, elämä hymyilee. Pitkän junamatkan aikana oli aikaa myös tutustua urheilumoodin viimeisimpiin materiaalivalintoihin. Sekä junan ravintolan aivan kelvolliseen viinilistaan. Mineralne Vodin lentokentällä meitä oli vastassa Aleksei ja Anatoli. Kamat lastattiin viivyttelemättä autoon ja näin päästiin 3 tunnin ajomatkalle kohti Baksanin laaksoa ja sieltä Szegetin kylään. Maittavan aamupalan jälkeen olikin vuorossa päivän virallinen osuus. Venäjällä kun kerta ollaan, täytyy paperitöitä tehdä melko paljon ennen kuin päästään itse asiaan. Ensin täytyy rekisteröityä hotellin asukkaaksi ja sen lisäksi tarvitaan luvat kansallispuistoalueelle ja kiipeilyluvat ja maksut ja kaikki muu tämmönen paperihomma. Moneen paperiin piti leimoja siis saada. Iltapäivällä Aleksei tuli heittämään meidät vihdoin maastoon.
Matkalla Elbruksen kylään pysähdyttiin vielä huoltoasemalla hakemaan keittimiin bensaa. Operaatiosta meinaakin muodostua pienoinen jännitysnäytelmä bensapistolin jumittaessa. Mutta onneksi Juhalla on sentään hoksottimet kohdillaan. Olemme siis täällä Elbruksen kylässä tämän joen itäpuolella jossain näillä main. Seurataan tätä polkua jokien risteykseen, käännetään pohjoiseen ja jollekin tälle alueelle. Pääseekö noista joista yli? Ne on pieniä puroja varmaan. No ei muuta kuin reppuja selkään sitten. Eli vaihtoehtoina voittaja päättää joko Irikchat Passiin taikka tuon vuoden rinteelle katsomaan. Tarkistan. Kirjapaperisaksista. 3. Go! Haha, perkele! Irikchat Pass. Elikkäs Tero saa päättää, lähteekö voittajan vai häviäjän mukaan. Paitsi että Tero ei sanonut mitään järkeä, niin. Tero ei sanonut, kun mä mukaan lähtee. Niin. Tero päätti lähteä Juhan mukana Irikchat Passissa käymään ja viemään sinne samalla ruokaa ja polttoainetta seuraavaa leiriä varten. Ja seuraava leirihän sijaitsee jo 3500 metrin korkeudessa. Parin päivän päästä tilanne onkin sellainen, että polttoaine, ruoka ja WC-paperi alkaa olemaan lopussa. Arvontojen päätteeksi Janne ja Jenni lähtivät alas laaksoon hakemaan näitä puuttuvia tarvikkeita lisää. Sillä aikaa me muut aletaan valmistautua tuonne Elbruksen rinteelle siirtymiseen. Juhan ja Marin kanssa käydään Elbruksen itärinteellä päiväreppujen kanssa kääntymässä ja palataan takaisin 3500 leiriin. Seuraavana päivänä väsyneet Janne ja Jenni jäävät vielä leiriin lepäämään, kun me muut lähdetään siirtämään omaa telttamme tuonne 4300 metrin korkeuteen. Pari päivää myöhemmin myös Janne ja Jenni tuovat oman leirinsä tänne Elbruksen itärinteen puolelle vähän meidän leiriä alemmaksi.
Reittihän kulkee tuosta ylös ja tuosta Itä-Harjannetta Itähuipun vierestä tuonne. Alppityylisen kiipeilyyn kuuluu nämä niin sanotut alppilähdöt, eli ylös noustaan pikkutunneilla ja lähdetään paarustamaan ylämäkeen otsalamppujen valossa. Ja 5 jälkeen aamulla alkaa jo aamu hieman sarastaa. Puolen 6 jälkeen mäki muuttuu sen verran paljon jyrkemmäksi, että laitetaan raudat kenkiin ja jatketaan paarustusta Itä-Harjannetta ylöspäin. Päivä heinäkuuta. 2011 päivällä. Tässä meidän Juha meinaa sulatella meille vähän vettä lumesta ja Marjamäe täällä istuskellaan ja odotellaan, että josko tää helvetin pilvi tästä häipyisi päältä. Ei ole nimittäin mitenkään mukavaa. Ollaan tässä toisella yrittämällä tonne huipulle ja vähän se huonolta rupeaa taas näyttämään. Eipä sillä oma kunto on kanssa kyllä aika pikkasen huono, että ei nyt oikein kenkä liiku tänään tarpeeksi rivakasti. Tällaista tää nyt on, mutta tää on tosiaan, että jos ei me nyt tästä huipulle päästä, niin tää on mun viimeinen yritys tällä reissulla. Että se oli sitten meitsi osalta tässä. Vitu hieno homma. Huipulta kunhan tuli alas pääsee kylään, niin pari kaljaa joutuu pahimpaan vitutukseen ottamaan. Veikkaisin. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. No, niinhän siinä kävi, että tuli otettua pakit sieltä vuorelta reilu 5 tonnin korkeudelta. Istuttiin siinä yli puoli tuntia semmoista tosi sakeassa pilvessä ja mun olo ei ollut kovin hyvä. Ei tarpeeksi kova kunto saatana näihin hommiin vielä. Aika vittumainen päätös tommonen tehdä, varsinkin kun se tarkoittaa sitä, että Juha ja Marikin joutuu lähtemään alas. Olkoonkin, että mä tässä yksinään nyt vetelen, otin keulia, kun vituttaa niin paljon, että haluaa olla vähän yksikseen. Mä ite lähden tuossa nyt on 10. päivä, 3 päivän päästä lähden takas kotiin täältä. Ja muut jää vielä viikoksi. Eli heillä on kaikki chanssit vielä päästä huiputtaa toi Elbrus ja monta muutakin paikkaa, mikäli vaan kunto ja virta kaikilla riittää. Nyt pitää taas vähän keskittyä tähän laskeutumiseen, ettei vedetä lippuja. Aika jyrkkää on tää mäki tonne alas. Laskeutuminen vuorelta kesti 11 tuntia ja Elbruksen kylästä saatiin taksi Szegedtiin. Sillä aikaa kun me muut nautittiin palautusjuomia, kiipesi Janne Itähuipulle Jennin levätessä sairaana teltassa. Mä lähdin siitä sitten seikkailemaan takas kotia päin, joka olikin yksinään aika jännää, etenkin tuolla Moskovan metrossa. Muu porukka seurasi viikon päästä perässä. Tässä vaiheessa mullakaan ei ollut tarkkaa tietoa siitä, miten loppureissu oli porukalla mennyt, joten olin kyllä innoissani juna-asemalla heitä vastassa. Ja reissuhan meni niin, että Janne kävi valko-venäläisen Miskan kanssa Itähuipulla ja tyttöjen kanssa vielä länsihuipulla 5642 metrin korkeudessa. Että eipä hassumpi reissu.